kyllä alkaa olla jo vähän ikävä niin kuin salilla, että himassa reenaaminen niin ei välttämättä kyllä aina motivoi niin hirveästi. Ja nyt sitä ulkonakin lunta, joten ollaan nyt sitten taas täällä helvetin sisällä ihmetellään elämää. En tiedä, jotenkin on tuntunut raskaalta tämä niin kuin alkuviikko. Ehkä johtuu siitä, että mä olin pääsiäistä viettää muualla kuin täällä himassa tai Helsingissä, niin pääs vähän muihin ympyröihin ja nyt sitten taas tuntuu tää kotona istuminen jotenkin supertylsältä. Ootteko ikin kuvannut itteenne, kun te punnerrotte? Muuten nätin näköinen. Ihana toi mun verisuoni tossa keskellä otsaa ja sit tää tukka. Tuli oikeesti niin paljon parempi olo, kun jaksi tommosen niinku 45 minuutin treenin vetästä tässä himassa. Vaikka toi, mä tiedän toi aloittaminen aina niinku semmosen työ ja tuskan takana, mut sitten kun sen vaan päättää ja tekee, niin voin luvata, että olet kuin uudelleen syntynyt. Let it snow, let it snow, let it snow. Sunshine now, so come to town, set your body. Mulla on täällä justiin tuloillaan soijarouheesta tehty kaalilaatikko, joka menee nyt uuniin. Laitan vähän tänne vielä lisää kasvislientä. No niin, mä mietin, että mitä mulla jäi kaupasta, niin puolukat. Ja mun mielestä kaalilaatikkoa ei voi syödä ilman puolukoita. Niin perkelee tuo ulkoista lunta. Mulla olisi kyllä noita pihlajan marjoja tuolla pakkasessa, mitä mä oon saanut Silvennoisen saaralta. Siis mulla on edelleen tämmönen kasa pihlajan marjoja mun pakkasessa. Ja ihana saara on nää mulle joskus kerännyt, mutta mä oon varmaan ollut 2 vuotta tuolla. Että aika semmosia karvaita. Ei mitään hirveän hyvän makuisia. Ja en laittanut tohon laatikon sekaan, mitä ne oli, pihlajanmarjoja, vaan hain kaupasta puolukaita. Niin nyt on bueno. Ja nyt jatkuu taas. Ja siis mä oon vasta tokan kauden vikas jaksossa ja mulla on vielä tämän jälkeen 4 kokonaista kautta. Mä oon niin onnellinen.